Miten Pentti, kun olet ehdolla nyt eduskuntavaaleissa Uudenmaan läänin alueella, niin minkälaista autoilu on tällä alueella? No, Uudenmaan lääni on iso. Täällä on pitkät etäisyydet ja tämä haja-asutusaluetta on paljon. Täällä ei ole poikittaisliikennettä esimerkiksi juuri lainkaan. Et täällä auto on todellakin, täällä on välttämätöntä liikkua omalla autolla ja täällä juuri muuten pääse. Ja itse asiassa myös tämä pitkittäisliikenne Helsingin suuntaan, jos tulee jostain Nummelasta tai Pornaisesta, niin kyllä sieltä on vaikea tulla metrolla tai junalla tai reitiovaunulla tai polkupyörällä. Niin kuin usein Helsingin alueella ajatellaan ja halutaan, että ihmiset liikkuisi tällä tavalla, mutta se ei ole mahdollista. Sen takia just Uudenmaan alueella tämä yksityinen auto ja auto on todella tärkeä ja sen puolesta pitää taistella, että ihmisillä olisi edullisia, mahdollisia edullisia kulkuvälineitä ja se ylläpito olisi järkevää hintaista. Ja tosiaan, ettei siitä niin kuin sakotettaisi, että yrittää käydä töissä, yrittää viedä lapset kouluun, päiväkotiin, harrastuksiin. Se meidän täytyy tehdä, siihen me tarvitaan autoa.